Niin, mä kuulen kyllä pipon päähän huudat. Mä paan kohta pipon päähän. Täällä on kuitenkin joku muukin urheaa kuin minä. Terveisiä Pirkkalasta. Hienoa, että teitä on näin paljon paikalla. Ensimmäisellä kierroksellakin oli tässä vaalikopin luona aikamoinen vauhti. Ja hienoa, että tänään on näin paljon enemmän väkeä liikkeellä. Nyt ollaan sitten presidentinvaalien toisella kierroksella. Toinen kierros on jännittävä. Mun oma veikkaus on, että tullaan menemään hyvin tasan. Mä lähden vähän takamatkalta, mut tarviin sen takia teitä kirittäjiksi ja vetäkää ystävännekin mukaan kampanjaan. Mulle soitti tänä aamuna espanjalainen sanomalehti El Pais ja ne sanoi, että vihdoin on jotain hyvää kerrottavaa Suomesta. Mä koitan vaan estää Antoniota kertomasta meidän koko elämäntarinaa sinne ehkä, mutta aika paljon uutisia tulee eri puolilta. Venäjän lehdistö seuraa kiivaasti, koska ne odottaa kiinnostuneena, koska tulee uuden tyyppinen Suomen presidentti sitten ensivierailulle Moskovaan ja niin poispäin. Eli mistä presidentinvaaleissa on kysymys? Monet ajatteli, että nämä oli vaalit, joissa äänestettiin euron ja markan välillä, tai vaalit, joissa äänestettiin oikeiston ja vasemmiston välillä, tai vaalit, joissa äänestettiin konservatiivien ja liberaalien välillä. Mutta mä väitän, että nämä vaalit oli itse asiassa jatkumoa sille, miten ihmiset vuosi sitten keväällä äänesti ja koki eduskuntavaalien yhteydessä. Monet ajatteli, että poliitikot on liian vieraantuneita kansalaisista. Monet oli hyvin tyytymättömiä politiikan korruptioon, siihen, että kansalaisia ei kuultu ja poliittinen järjestelmä oli irronnut myöskin tästä rahoituksessa siitä, mitä me pidetään sopivana ja hyvänä politiikan rahoituksessa. Suomi ei voi olla korruptoitunut maa ja monet kansalaiset halusivat protestoida tätä vastaan. Ja nyt minusta tuntuu, että ne samat kansalaiset on liikkeellä näissä presidentinvaaleissa. Ja paitsi, että he haluavat, että Suomen uusi presidentti osaa ulkopolitiikan, voi johtaa puolustusvoimia puolustusvoimien ylipäällikkönä, tekee neutraaleja nimityksiä oikeuslaitokseen ja puolustusvoimiin, toimii puoluepolitiikan yläpuolella, he haluavat presidentin, joka kuuntelee suomalaisia ja ymmärtää, että tässä maassa on paljon syrjäytyneitä, tässä maassa on paljon kiusattuja, kiusaamista. Oli se sitten nettikiusaamista, koulukiusaamista, työpaikkakiusaamista, kuulemma seurakuntakiusaamistakin ja vanhainkotikiusaamista kohta. Hyvin monet ihmiset on tulleet vaalikentille ja sanoneet, että ilmapiiri Suomessa on huono. Monet sanoivat, että se oli ehkä jäävuoren huippu, kun me keväällä puhuttiin siitä, miten suhtaudutaan maahanmuuttajiin ja ulkomaalaisiin. Että itse asiassa me suomalaiset asutaan täällä hyvin suuressa maassa. Meitä on vain 5 miljoonaa ihmistä, eikä me oikein millään meinata sietää toisiamme. Tuntuu, että täällä on aina joku liikaa. Joskus ne on ne somalit, joskus ne on ne ahvenanmaalaiset, joskus ne on ne ruotsinkieliset, joskus ne on ne vihreäsilmäiset, joskus ne on ne homot, joskus ne on jotain muuta. Ja aina sanoin, että kun näistä ihmisistä päästäisiin eroon, kyllä tulisi tosi paljon parempi Suomi. Ja tätä sarjaa voi jatkaa loputtomiin. Me heijastetaan sitä omaa pahaoloamme ja negatiivisuuttamme aina johonkin, jonka mielestä tai jonka syytä me ajatellaan, että tämä homma nyt on. Ja tästä Suomesta ei tule yhtään mitään. Näissä presidentinvaaleissa tämä Suomi täytyy muuttaa. Ja millaiseksi me muutetaan tämä Suomi? Me muutetaan tämä Suomi suvaitsevaiseksi Suomeksi, ihmisarvoa kunnioittavaksi Suomeksi. Mulla tuli, kun kampanjakiertue, kakkoskiertue alkoi Kemistä, oli Kemin lentoasemalla, sinne tuli tyttö pyörätuolissa, lukiolaistyttö, hän halusi tulla tapaamaan jo siinä lentoasemalla, käy lukiota ja sanoi, että hänellä on sellainen tilanne, että hän ei pääse kaikkiin paikkoihin pyörätuolillaan, tekee osan opiskeluista kotonaan.
ja kysyi, että onko Suomi myös sellainen maa, että hänen kaltaisensa tyttö voi pyrkiä oikeustieteelliseen tiedekuntaan ja pystyykö hän sillä pyörätuolilla liikkumaan. Ja mä sanoin, että kyllä, Suomen pitää olla hyvä myös niille, joilla on vaikka liikuntavamma tai tällainen vaikeus, sillä ei pitäisi olla mitään tekemistä opiskelujen kanssa. Koitin tsempata häntä siihen, että hän kävisi lukion loppuun ja pyrkisi sitten sinne unelmiensa opiskeluihin ja saisi sitä kautta hyvän työpaikan. Ja sitten mä kysyin häneltä, että kun sä oot pyörätuolissa, hän kertoi, että hän oli vammautunut 12-vuotiaana ja siitä lähtien ollut pyörätuolissa. Kysyin, että onko sua muuten kiusattu tosta, että sä istut pyörätuolissa? Hän hiljeni ja sanoi sitten, että ikätoverit ei kiusaa, luokkakaverit ei kiusaa, mutta vanhemmat ihmiset tölvii häntä, kun hän on pyörätuolissa. Ja taas tuli sellainen olo, että ei voi olla totta. Että ei voi olla sellainen maa Suomi, jossa jonkun asian, jonkun vamman, jonkun erilaisuuden takia ihminen joutuu kiusatuksi tai tölvityksi, tai joku ei tsemppaakaan häntä, vaan pikemminkin ajattelee, että no ei sulla ole mitään mahdollisuuksia, kun sä oot tollanen. Ja tämä on se meidän suomalaisten pahin puoli, kun joku on vähän kaltevilla pinnalla, me tyrkkästään ja katsotaan, saataisiko me se kaatumaan tuosta lopullisesti. Nämä on niitä juttuja, joita kaikki tietää työpaikkojen kahvihuoneista ja työilmapiiristä ja työssä uupumisesta, työssä jaksamisesta, joka on meillä hyvin hyvin suuri ongelma, koska me syödään toistemme energiaa tätä kautta. Ja tämä kehitys pitää muuttaa. Tämä on asia, jota ei muuta budjetit, ei muuta lainsäädäntö, vaan tämä muuttuu, kun me suomalaiset muutetaan meidän asennoitumista. Ruvetaan katsomaan omia voimavarojamme, toistemme voimavaroja, pannaan koko Suomi käyttöön, otetaan kaikki voimavarat täällä liikkeelle. Tämmöisen Suomen puolesta kannattaa puhua. Pekka Haastassa, Sauli!